Saalimaalla venäläiset pidättelivät meitä 3 tuntia. Ajettuamme Säkkijärvelle matkaoppaamme Eversti EVP Ripatti kertoi suomalaisten menestyksellisestä torjuntataistelusta Viipurilahden tällä puolen talvisodan aikana maaliskuussa 1940. Viipurissa murtoa, vaan siellä taistelut jähmettyivät siihen keskelle kaupunkia Patterinmäelle, niin he päättivät kiertää Viipurin molemmin puolin. Sitten tänne Helsingin tielle. Oli niin kova talvi, että Suomenlahti jäätyi. Pysähdyimme toisen kerran tienhaarassa, taistelupaikassa, jossa torjuttiin neuvostoliittolaisten hyökkäyksiä Viipurista jatkosodan aikana kesällä 1944. Ripatin selostuksen jälkeen ajoimme Kivisalmen sillan yli Viipuriin. Talvisodan loputtua Moskovan rauhaan 13.3.1940 luovutettiin vielä suomalaisten hallussa ollut Viipuri Neuvostoliitolle. Jatkosodassa se valloitettiin takaisin 29.8.1941, mutta menetettiin taas 26.1944. Sota alkoi 29.6.1941 hyökkäyksellä Petsamoon ja seuraavana päivänä raja ylitettiin Sallassa. Karjalan armeijan varsinainen hyökkäys alkoi 10.7. kohti Sortavalaa. Siitä edelleen Laatokan rantaan ja pysähdyttiin valtakunnan vanhalle rajalle heinäkuun loppupuolella. Tämän jälkeen oli vuorossa Karjalan kannassa. Näitä tienoilta suomalaisten toinen armeijakunta hyökkäsi Hiitolan suuntaan. Rajalaa olleet vihollisen joukot työnnettiin Laatokan rantaan ja niiden maayhteydet Sortavalan ja Käkisalmen suuntaan katkaistiin. 2 divisioonan vahvuiset vihollisjoukot vetäytyivät Kilpolan saaren suojaan. Rajan seutu, jonka yli suomalaiset hyökkäsivät heinäkuun lopulla 1941 Neuvostoliittoon, on minulle tuttua seutua Imatran ajoilta. Korpijärvellä oli mökki. Auttakaa, Iivanaa, Suomen hirmut pian sotkee koko Kalimaan. Eipä vaan auttavan. Näy, vaikka jenkit tarjoo myötä tuntoaan, sillä japsit pistää lämpimästi, minkä ennättää. Saksaliittolaisten tonnistoja ilman lennättää. Uraaliin, siinä on työ. Näillä kohdin olleelle vihollisdivisioonalle kävi huonommin. Sen vasemmalta puolelta lähdettiin koukkaamaan vihollisen selustaan ja valtaamaan ilmeen, josta saatorengas saatiin sulkeutumaan, kun kohdattiin toiselta suunnalta hyökänneet suomalaiset. Nyt raja oli siirretty Laatokkaan ja järven koillispuolella aina Syvärille asti. Kannaksella voitiin edetä Laatokan rantaa kohti Käkisalmea. Suomalaisten 4. armeijakunnan joukkojen eteneminen rajan yli alkoi 21.8.41. Ryssät vetäytyivät Vuoksen länsipuolella Viipuriin, jota suomalaiset alkoivat piirittää elokuun loppupuolella.
Kun vihollisen yhteys Laatokan koillispuolelle oli katkaistu, voitiin Viipurin valtaus aloittaa. Se toteutettiin laajana saarostushyökkäyksenä, johon sisältyi improvisoitu hyökkäys Viipurinlahden yli. Ei käynyt mitään sotakouluja, paitsi semmoisen komentajakurssin ennen sotaa. Ei sotakorkeakoulua. Sai komentoonsa rykmentin talvisodassa ja Taipaleessa hän puolustautui urhoollisesti. Viipurin jälkeen merkittävä taistelupaikka on Summa, jonka kautta käyvällä linjalla pysäytettiin ryssien hyökkäys talvisodassa ja taisteltiin rajusti jatkosodan perääntymisvaiheessa 1944. Hyökkäysvaiheessa 1941 Viipurista vetäytyneet ryssät taas motitettiin Summan tienoilla. Ja sitten edettiin aina Terijoelle asti, jossa suomalaiset pysyivät asemasodan vaiheen ajan 1942-43. Kolme vihollisdivisioonaa saarrettiin Viipurin alueelle. Neuvostojoukot vetäytyivät ja jättivät Viipurin kaupungin ilman taistelua. Suomalaisjoukkojen ylimeny Viipurinlahdella alkoi ja vihollisjoukot alkoivat 28.8. irtautua Viipurin alueelta. Ryssät saivat vetäytymiskäskyn liian myöhään ja kolme jalkaväkidivisioonaa jäi Viipurin eteläpuolella saarroksiin kärsien huomattavia tappioita sinä aikana, kun Viipurissa pidettiin voiton parati. Sitten sille toiselle kaverille, että me tehdään semmoinen juttu, että sitten tätä tietä pitkin tätä edettiin.
kestävät hetket. Monet pitkät marssiretket meillä ollut onti. Mailla Karjalan kovin tapeltu on noilla. Korpimailla rämesoilla Suur-Suomea luotu sisun voimalla. Siellä niissen rantaan, vapatalot loiski santaan. Tule sinne kanssain, kun kirkas kuun noustu ton loistohon. Siellä rannalla niin soma, meillä on mökki kerran oma. Tule kanssain sinne, luokse äänisen. Tuli Ivanoille hoppu, Ryskän kolhoselle loppu. Raja Suomilla jyskäin, kun tykkimme soi. Suomen leijona kun iski, vanja tuoksutti jo pisti. Pian Karjalassa vapalaulumme soi. Siellä niissen rantaan, vapatalo poiski santaan. Tule sinne kanssain, kun kirkas kuu noustu ton loistohon. Siellä rannalla niin soma, meillä on mökki kerran oma. Tule kanssain sinne, luokse äänisen. Pieni osa pääsi pakenemaan ilman kalustoa Koiviston saarelle. Kai nyt kolmannen armeija ryhmittyi uudelleen puolustukseen vanhan valtakunnan rajalle syyskuun alkupäivinä.
Puna-armeija aloitti tammikuussa 1942 hyökkäyksen suomalaisten asemia vastaan Maaselän kannaksella. Suomalaisjoukot torjuivat syvärillä puna-armeijan joukkojen hyökkäykset. Suomalais-saksalaiset joukot torjuivat samaan aikaan hyökkäykset myöskin Kiistingin suunnalla. Taistelutoiminta Suomen rintamilla laimeni syyskuussa 1942 Maaselän kannaksella torjutun puna-armeijan hyökkäyksen jälkeen. Alkoi asemasota. Suomen kenttäarmeijan osia alettiin kotiuttaa. Kesällä 1944 toukokuussa suomalaiset olivat ryhmittyneet Raajajoelta Leningradin puolelle pääasemaan. Lopussa kesällä 1944 ryssät hyökkäsivät kymmenkertaisella ylivoimalla. Puolustus murtui välittömästi Valkeasaaressa. 5 päivää myöhemmin linjalla Kuuterselkä-Vammelsuu-Siironmäki. 10. päivässä ryssät ovat Viipurissa ja sitten heidät pysäytetään Tali-Ihantalan suurtaisteluissa ja sodan viimeinen taistelu käydään Äyräpäässä.
Lavuosastolta huoltoasemalta, eikä sieltä mistä otetaan. Mistä mä tarkoitan? Tästä. Kesäkuun 9. päivänä 21. armeijan tykistö ja punalipun Itämeren laivasto aloittivat 10 tunnin ennakkotuhoamistulituksen kannakseen koko rintamalle. Seuraavana päivänä aamulla alkoi parituntinen tulivalmistelu. 21. armeijakunnan hyökkäyksen painopiste oli Valkeasaaren kohdalla. Joukot pääsivät läpimurtoon heti. Leningradin rintama siirsi painopisteensä Vammersuu-Kuuterselän alueelle. Joukot pyrkivät murtamaan suomalaisten VT-aseman kolmessa suunnassa, jotka olivat Vammersuu, Kuuterselkä ja Siiranmäki. Rassuväki-prikaati ja 3. divisioona torjuivat VT-asemassa vihollisen hyökkäyksen 12.6. VT-asema murtui Kuuterselästä Vammelsuuhun. VT-asema piti Siiranmäessä, mutta jalkaväkiarmeijakunnan uusi hyökkäys seuraavana aamuna johti sisään murtoon VT-asemaan Siiranmäessä. Tulimme täältä. Joo. Täältä näin. Ja nyt ollaan tuossa risteyksen eteläpuolella. Nimittäin tuossa risteys on nyt tuossa näkyykin. Tässä heti 50 metriä. Suurimäestä tuolta etelästä tulee tie. Ja menee tuossa metsikössä Siiranmäen kyläristeys. Tien risteys on tuossa. Tien risteys me ajamme siellä. Siinä oli oikeastaan 8 taloa aivan risteyksen tuntumassa. Nyt ei ole kivijalkojakaan jäljellä. Tuota on sinne Kylmäojalle kilometrin päässä. Sisäänmurron laajeneminen estettiin seuraavana aamuna vastahyökkäyksellä.
Ja suomalaisten oli vetäydyttävä VT-linjalta VKT-linjalle puolustamaan Viipuria, joka kuitenkin menetettiin samana päivänä 20.6. Neuvostojoukkojen viimeinen hyökkäys Kannaksella torjuttiin Äyräpäässä ja Vuosalmella 9.7. Taistelut jatkuvat vielä jonkin aikaa Laatakan Karjalassa ja pohjoisempana neuvostojoukkojen pysähtyessä kuitenkin vuoden 1940 rajalla ja vastarinnasta johtuen. Suomi saavutti torjuntataistelujen kautta aselevon ja välirauhan.
Tali Ihantalan suurtaistelussa pysäytettiin Leningradin rintaman eteneminen. Suomalaisjoukkojen vastarinta Viipurin ja Vuoksen välillä yllätti Leningradin joukkojen johdon. Vasta VKT-aseman toinen läpimurtohyökkäys 25.6.44 Talin alueella johti sisäänmurtoon. Suomalaisjoukot vetäytyivät puolustukseen Juustilan Ihantalan tasalle, jonne vihollisen eteneminen lopullisesti pysähtyi. 21. armeija vaihtoi kuluneet hyökkäysjoukkonsa etulinjasta ja jäi puolustukseen odottamaan Viipurinlahden ja Vuosaalmeella suunnittiin läpimurtohyökkäyksien menestymistä. Suomalaiset tekivät jatkuvasti vastahyökkäyksiä, mutta kolmannen vastahyökkäyksen voima ehtyi. Vetäytyminen uudelle pääpuolustuslinjalle tapahtui kiivaasti taistellen
lähes jatkuvan vihollisilman voimien ja tykistön tulen sekä vihollisen saavastusuhan alla. Ensimmäinen armeijan joukkojen eteneminen pysähtyi suomalaisten uusien asemien edustalla. Puolustus alkoi vakiintua. Kansien ensimmäinen armeijan hyökkäysvoima oli jo ehtymässä. Juustolan Ihantalan alueelta siirryttiin 4.7. alkaen kohti asemasotaa. Se on piti tietyllä kyllä. Se on piti tietyllä kyllä. Se on piti tietyllä kyllä.